Moro, mä oon Teresa Mallahti ja mä halusin nopsaan kommentoida sitä, voidaanko valtion tuella luoda riippumatonta mediaa tai muutakaan kansalaisyhteiskunnan toimintaa. Tai pikemminkin tämä liittyy tähän liikenne- ja Timo Harakan johdolla valmisteltuun journalismin uuteen tukimuotoon. Ja tässä tietysti kaunina ajatuksena on se, että kun tuetaan journalismia valtion rahoilla, niin sitten tehdään jotenkin parempaa journalismia tai riippumattomampaa journalismia tai tai näin edespäin. Mutta tämähän ei tietenkään tule olemaan, tule olemaan se case. Mutta ihan aluksi me tiedettiin jo silloin, kun tämä työryhmä asetettiin vuonna 2020, että mitä täältä tulee. Sen nimi on Mediatukityöryhmä, joten kyse ei ollut siitä, että tuleeko ehdotuksia uusista mediatuista, vaan se, että minkälaisia ja minkä suuruisia ehdotuksia tulee. Ja tässä on siis kolme juttua, tai kolme tuki tukimuotoa. Ensimmäinen on tuotantotuki, jota maksettaisiin journalistisen työn kustannusten kattamiseen sekä toiminnan ja sisältöjen kehittämiseen. Sitten on aloitteleville tiedotusvälineille tuki, kehittämistuki ja sitten vakiintuneiden tiedotusvälineiden kehittämistuki. Ja sitten kolmantena tukimuotona olisi yhteisömedioiden tai niin sanotun kansalaismedian tuki, johon sitten on tämän Hallituksen ideologisten linjausten mukaisesti leivottu sisään tämmöinen äh, tota, etnisen syrjinnän muoto, eli, eli tämä tukikohdistus erityisesti maahanmuuttajatausta sille yleisölle sisältöä tuottaviin medioihin. Ja, no nyt sitten ajatellaan, että et kun tämmöisiä kivoja tukimuotoja tehdään, niin nämähän hyvä juttu, kun nämä mahdollistaa entistä riippumattoman mediatoiminnan, mutta tämähän ei ole tapaus, vaan aina kun valtio äh, antaa jotain tukirahaa, niin se tekee tuen saajasta riippuvaisen itsestään. Meillä on esimerkiksi Yle, jota mainostetaan jotenkin riippumattomana mediana, mutta jos se saa, saa valtiolta yli 500 miljoonaa vuosittain, niin eihän me nyt voi mitenkään sanoa, että se olisi täysin riippumatonta. Poliitikot hääräilee siellä hallintoneuvostossa ja hallituksessa, ja ties missä instansseissa ja Ajatus siitä, että, että, että tota, tämä toiminta olisi jotenkin itsenäistä, niin ei tietenkään pidä paikkaa. Se totta kai suurin osa ylenkin äh, journalismista on hyvää riippumatonta journalismia, mutta ajatus siitä, etteikö tämä, tämä tota, äh, tuen antamisen ja tuen saamisen välinen dynamiikka olisi jotenkin ongelmallinen, niin totta kai se on ongelmallista, eikä Yle ole millään tavalla riippumaton, vaan joka kerta kun joku ehdottaa yleen leikkaamista, niin alkaa hirviä mekkalaa siitä, että, että miten Tuota, ollaan leikkaamassa jotenkin riippumattoman median tukea ja poliitikot on, on tuota, ä, lopettamassa riippumattoman mediaa. Ja poliitikollehän ei ole mikään vaikeampaa kuin esittää tämmöistä mediatukien leikkaamista, koska silloin nämä heti leimaudut ja sut leimataan hyvin nopeasti ä, tuota, vapaan median niin viholliseksi ja, ja tuota, jotenkin tämmöiseksi niin despotiksi, joka haluaa lopettaa riippumattoman tiedonvälityksen, mikä ei tietysti sinällään piä paikkaansa, mutta tuota, se on hirveän helppo helppo leimakirves lyödä, ja näin käy, näin käy, todennäköisesti näidenkin uusien esitettyjen tukimuotojen kanssa, jos ne tulee menemään läpi. Eli hyvin lyhyessä ajassa niistä tulee kiinteä osa tuensaajien omaa kulurakennetta, ja sen jälkeen niiden leikkaaminen muuttuu poliittisesti lähes mahdottomaksi näistä edellä mainituista syistä. Ja yksi isommista ongelmista, miten nämä tulonsiirtomekanismit vaikuttaa yhteiskuntaan, on se, että ne vinouttaa tuensaajan näkemystä siitä, miten maailma oikeasti toimii. Et, et jos kukaan ikinä ehdottaa taide- tai kulttuuritukien poistamista esimerkiksi, niin kulttuuriala ja taideala älähtää välittömästi, ja var, varsinkin tuota vasemmistopoliitikot, että ei, että taide on itsesarvoja, mistä sitä kulttuuria tulee, jos valtion rahoilla sitä ei luoda. Ja niin edespäin, niin edespäin. Ja tosiasia on se, että kulttuuria on olemassa, vaikka, vaikka kaikki taide- ja lopetettaisiin nyt, niin meidän kulttuuri ei siis lakkaa olemasta, vaan se vaan muuttuu erilaisen suuntaan ja se on erilaista kuin nyt valtion tukemana tämä kulttuuri ja valtion oikeastaan enemmänkin pakottamana tämä kulttuuri. Sama homma on, on taiteessa. Ei, ei taide ole riippumatonta, sen enempää kuin mediakaan niin ei taidekaan ole riippumatonta silloin, kun sitä tuetaan valtion toimesta, vaan nimenomaan riippuvaista valtiosta. Ja tämä on myös yksi iso illuusio, millä suomalainen yhteiskunta on aivopestytty, että meidän on jotenkin pakko ja välttämätöntä tukea niin mediaa kuin taidetta kuin kulttuuriakin hirveillä summilla vuosittain. Sitten meillä on tämmöisiä taiteen edistämiskeskuksia, jotka jakaa kymmeniä miljoonia euroja erilaisten apurahalautakuntia, taidetoimikuntia ja muiden kautta. Ja jos näihin määrärahoihin esittää jotain leikkausta, niin on heti kulttuurivihollinen ja taiteenvihollinen ja, ja haluat tehdä maailmasta tylsän ja, ja tuota, ne leimakirvet on lähestulkoon loputtomia. Mutta tämä vaan siis alleviivaa sitä, että miten tämä mekanismi toimii. Että kun jonkinlainen tukimuoto saadaan pystyyn, niin siitä kyllä sitten pidetään yleensä kynsiä ja hampain kiinni, vaikka siitä oikeastaan mitään hyötyä. Ja sitä yleensä markkinoidaan ää, myös niin kuin täysin tämmöisellä nyyspiikillä, eli, eli tavallaan niin kuin käännetään asioiden merkitykset päinvastaisiksi. Eli, eli tuota, taiteen ja kulttuurin puolella ajatellaan, että et valtion antama, antama rahallinen tuki tekee heistä riippumattomia ja itsenäisiä. Ja, ja tuota, samalla tavalla median puolella osa porukasta selkeästi ajattelee samalla tavalla. Ja nyt jos nämä tuk uudet tukimuodot menee läpi harakan johdolla niin, niin tuota, mediakentältä tullaan kohta kuulee ihan samanlaisia huutoja kuin taide- ja kulttuurikentältä, että täytyy saada riippumatonta, riippumatonta journalismia ja riippumatonta taidetta valtion rahoilla. Ja tämä on nimenomaan, tämä on newspeakia, tämä yrittää hämärtää asioiden todellisen laidan tietysti valtion tukemana, taide ja media ja kulttuuri, niin ei ole vapaata tota tai itsenäistä, vaan nimenomaan riippuvaista valtiosta. Valtion vasalli. Ja näihin aika nopeasti sitten näihin tukimuotoihin aletaan leipoa Tietysti sisällöstä semmoisia erityisehtoja, jotka tämän mediatoimijan tai kulttuuritoimijan täytyy täyttää, jotta hän olisi oikeutettu näihin tukiin. Ja väkisin nämä tukimuodot alkaa jossain vaiheessa ohjata tuensaajan toimintaa. Se on täysin väistämätöntä. Mutta tämmönen nopea tietoisku tästä. Tämä uudistus siis ei ole hyvä eikä tämä toivottavasti mene läpi, mutta pelkään pahinta. Mutta tota, tältä kertaa tähän. Te tiedätte, että peukut, kommentit, tykkäykset, tilaukset jaot, you know that shit. Me palataan ensi kerralla asiaan. somora.